Tässä vasen nopee. 50, long pass right plus. Opel and Titans. Vasen eri, jatkuu vasen loiva, 50, huomi oikee K. Helppo. 70, nyt pitää 70 oikee rikoskin. Tuli ihan tosiaan vielä spoori. Jatkuu vasen täys 185. No. Nyt pakki. 550. Pan jest nielicy. 6 lewy długi. Do 5 prawy w chude, śmiało. 6 lewy długi. Do 5 prawy w chude, śmiało. 50. 6 prawy długi. Do 6 lewy. Łobio waszen hidas. Crest, 70, 5 left plus, Titans maybe, 70, 6 left, and 4 right plus, and crest jump, and 3 right plus, and care, 4 left over crest, and 2 left over crest. Bad right minus. To easy left minus over crest. Fast right minus. 120. Fast left Titans 100. Medium left. Oikee täys 7. Vasen oikee nopee plus. Piukka 7. Ja vasen nopee plus. Oikee 2. Ja vasen oikee nopee plus 5. 170. Wende links kurz 100. Brems rechts 4. Wird 2. 120. Denke rechts hier durchziehen. Nyppy täys 170. Pikkunyppy täys 130. Jarru pikkunyppy 5, vauhti pois vasen eri tiukka. Jatkuu pitkä oikee hidas. Jatkuu hyppy täys 9. Rytky lyhyt oikee nopeen 6. Nyppy 3 pyöree vasen eri plus. Vänster 4. Oi. Ajajajaj, Håkan, nu gick det sönder saker. Pikku nyppy ja nyppy täys alas. 200. Pikku nyppy 300. Ja pikku
nyppy 5, vasen nopee ristely, kirraa nopee, plus putoo. Jatkuu, pitkä vasen eri. Siis pitkä vasen eri jatkuu, 4 oikee nopee plussa. 8, 10 vasen loiva. 8 pikku nyppy ja 200. Maali, nyppy 5. Hop, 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 hop. Ja käyntiin. Ja vasen 2. Oikein K. Uivit. Oikein K ja vasen hidas nurkalta. Sumppuun. 5. Vasen täys lyhyt. Aukee. Vittu kun lyhyt. 100. Hae. Oikein. Tätä. Joo. Vasen nopeasti. Tää on kirra. Ota mie vähän ovit. Anna mennä pikku. Jäädä vaan. Eka, ja nyt Hana. Nopee. Ui! Sota!